Tämä se on mua aina kiehtonut tämä kuusi täällä Kuorelammen metässä. Melkoinen. Se on alkanut kalju tuolta latvasta. Aika vanha kuusi on tämä. Aina kiehtonut kyllä. Käydäänpä tuossa juurella vielä. On täällä varmaan ikkää melkoisesti. Huhhuh. Ei Jeesus, miten paksu tuo on tuosta. Huhhuh, mikä järkele. Aivan siis älytön. On se varmaan se, no metri ainakin halka sieltä tuosta tyvestä. Ihan helekutinmoinen. On se kyllä karun komme, tosi hieno.